Taitoluistelun maailmanmestaruuskisat alkavat Helsingissä huomenna. Kyseessä on todella suuret kansainväliset kisat. Suomi saa paljon näkyvyyttä maailmalta ja tästä puhutaan nyt. Kyllä. Tervetuloa Kiira Korpi. Kiitos. Kisojen kummi muun muassa. Mm-hmm. Ja sitten kaiken lisäksi ei tätä pidä unohtaa, nimittäin Yle Urheilun taitoluistelun lähetysten asiantuntija. Kyllä. Tällainen pitkä titteli oikein. Ja sitten vähän lyhyempi titteli on tulossa sulle kuule. MM-kisojen pääsihteeri Henri Nordensvaan. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Niin, kuinka suurista näkyvistä kisoista tässä on kyse, Henri? No, taitoluistelu ehkä näkyy Suomessa vähemmän kuin se oikeasti ansaitsisi. Että naisten joukossahan taitoluistelu on erittäin seurattu laji, erityisesti televisiossa. Mutta tietysti harrastajamäärät kokonaisuudessaan on sen verran pienempiä, että se näyttäytyy nyt vaikkapa hiihdon rinnalla vähän pienempänä lajina. Mutta jos kansainvälisesti ajatellaan, niin erittäin merkittävästä lajista on kysymys. Et TV-lähetyksiä seuraa reilusti yli 300 miljoonaa ihmistä ympäri maailmaa. Muutama. Ihan muuta. Kiira, sä lopetit kilpaluistelijauras toissa vuonna, mutta ehdit edustaa Suomea 4 MM-kisoissa. Niin millä mielellä nyt seuraat näitä kisoja? No tosi hyvillä mielin, että muutaman kerran on päässyt tuolla areenalla jo käymään ja on siellä semmoinen käsin kosketeltava tunnelma ja mahtavaa työtä on kisaorganisaatio tehnyt, että se halli näyttää upealta ja onko ikävä odotella? No ei ole kyllä ikävä itse sinne kilpailla, että se oli kyllä aika jännittävää, että nyt on ihanaa, että voi nauttia muiden suorituksista. Mutta tämmöinen nostalgia havina kuitenkin, kun sieltä nousee, no niin nouseeko mieleen sitten niin kuin sun omalta uralta juuri MM-kisoista niin kuin joku semmoinen muita suurempi muisto? No itse asiassa tuossa naapurimaassa Ruotsissa mulla oli yksi mun uran parhaita lyhytohjelmia. Mä en muista mikä vuosi se oli, taisi olla 2011 tai jotain tollasta, niin olin neljäntenä MM-kisojen lyhytohjelman jälkeen, mutta sitten kyllä vähän tipahdin siinä vapaa-ohjelmassa, mutta se oli aika semmoinen huikea. Siellä oli paljon myös suomalaisia katsomossa, mutta sitten taas näistä arvokisoista, jos puhutaan, niin kyllähän Helsingin EM-kisat 2009 on jäänyt sellaisena muistona ylitse muiden mieleen. Minkä takia? No, koska se oli se kotikisat ja siellä 10 000 suomalaista kannustaa. Tai no en tiedä, oliko kaikki suomalaisia, mutta kuitenkin täys Hartwall-areena siellä kannusti. Ja se oli kyllä ihan mieletön. Sitten vielä kun Laura Lepistö voitti ja Susan Pöyki oli kolmas ja mä itsekin olin viides, niin se oli jotain niin ainutlaatuista koko suomalaiselle luistelulle. Minkälaista menestystä te odotatte suomalaisille nyt näissä kisoissa? Jaa, nyt tarvitsee kysyä kyllä väärältä henkilöltä, että voinko minä ennustaa menestystä tässä näin, mutta itse näkisin, että kyllä tärkeintä tässä on nyt se, että meidän nousevat suomalaiset luistelijat, tähdet, niin saa semmoisen näytön paikan täällä kotiyleisön edessä. Että toivotaan, että kotiyleisön kannustus niin saa heidät ihan liekkeihin ja huippusuorituksiin. Niin, ja nyt tässä on se mielenkiintoinen tilanne, että historiallisesti ensimmäistä kertaa niin kaikissa 4 sarjassa on suomalaisia. Niin ruvetaan Kiira sun kanssa vähän käymään läpi ja esitellään myöskin ihmisille tässä, että ketä siellä on. Aloitetaan Emmi Peltosesta, joka on tuolla naisten sarjassa. Niin hänhän on 17-vuotias. Niin miten sä määrittelisit ja luonnehtisit Emmi Peltosta? No Emmi on ihan huikean lahjakas luistelija, että vaikka hän on tosi nuori, niin hän on niin kypsä esiintyjä ja osaa myös tekniikan aika hyvin, että on kehittynyt siinä huimin harppauksin. Hän käy paljon treenaamassa USA:ssa Rafael Aratunianin kanssa, joka on tunnettu tällainen niin kuin hyppymestari, valmentaja. Kova kurinpitäjä. Kyllä on kova kurinpitäjä. Itsekin olen kokenut tämän kurin aikanaan, mutta tosiaan Emmi on huikeasti kehittynyt ja on hyvin kypsä ikäisekseen eläytyjänäkin. Entäs sitten miesten sarjassa? Siellä on Valtteri Virtanen, niin mitkä on Valtterin vahvuudet ja heikkoudet? No, Valtterin vahvuus on varmaan se kokemus, että hän taitaa olla yksi vanhimpia osallistujia tässä miesten sarjassa. Ja hänellä on sellainen huikea karisma kehittynyt tuolla jäällä, että ehkä ei ihan pysty sitten teknisesti taistelemaan näiden parhaiden miesluistelijoiden kanssa, koska Valtterilla ei ole neloishyppyä ja kolmoisakselikin on vähän epävarma, että siinä mielessä
hän vaatii kyllä, häneltä vaaditaan ihan se nappionnistuminen, että pääsee sitten. Tämä on mielenkiintoista, kun sä sanot, että huikea karisma kehittyy nyt. Niin, miten se niinku rakentaa sen karisman? Yleensä sanotaan, että sitä on tai ei ole. Niin, no kyllä se vähän niinkin menee, mutta kyllä mun mielestä taitoluistelussa, kun on niin paljon nuoria urheilijoita, että sitten jos siellä joku urheilija pystyy jatkaan vaikka lähelle 30, joka on jo saavutus, niin kyllä se alkaa näkyä sellaisena niin kuin itsevarmuutena. Niin, jonain sellaisena, niin kuin, en osaa sanoa sitä sanoiksi, mutta kun tulee siihen jäälle, niin kyllä ne vuodet näkyy siinä olemuksessa hyvällä tavalla. Joo, ja sitten meillä on jäätanssijoissa, pareissa jäljellä joku Emilia Simonen ja Matthew Panas. Minkälaista menestystä veikkaat? No hehän on aivan uusi pari, että vasta nyt kesällä, viime kesänä aloittivat yhdessä treenaamisen tuolla Kanadassa, että varmaan on huikea yllätys heille itsellekin, että pääsi heti tänne MM-kisoihin ja ovat tehneet niin hyvin töitä, että kehitystä on tapahtunut ja ehkä heidän kohdallaan nyt ei ole mitään järin suuria odotuksia, että on niin uusi pari kyseessä, mutta varmasti taistelee niistä omista personal best -pisteistä ja sitä kautta niin kuin saa sitä itsevarmuutta ja varmaan huikea motivaatio jatkaa uraa tästä eteenpäin. Ja sitten tuolla jäällä nähdään myös jäätanssijat Cecilia Törn ja Jussi Ville Partanen, ja hehän ovat luistelleet huippupisteensä nyt tänä talvena, niin mitä se antaa odottaa näiden MM-kisojen suhteen? No kyllä Jussi Ville ja Sessi, he varmaan taistelevat kyllä ihan tosi hyvistäkin sijoituksista, että jos saa ne omat ohjelmat kasaan ja luisteltua ne niin hyvin kuin he osaavat, että kyllä kehitystä heilläkin on hurjasti tapahtunut ja Maurizio Margaglio on tehnyt hyvää työtä täällä Suomessa jäätanssin eteen, että meillä on tullut Jussi Ville ja Sessi lyhyesti, niin heidän lisäksi on tullut myös muitakin jäätanssipareja, että se sillä puolella näyttää hyvältä. Niin. Hyvä. Tämä on hauskaa, kun katsoo näitä kilpailuja, niin sehän on vain pieni osa, mitä näkee, että kuinka suuri ponnistus tässä oikeasti on järjestää tällaiset kisat. No, kyllähän se on aikamoinen ponnistus, että varsinkin meillä suurin osa työstä tehdään vapaaehtoisvoimin. Että meillä on ihan vain muutamia ihmisiä, jotka on tehneet täyspäiväisesti töitä tämän kilpailun eteen. Että aivan valtavan panoksen antaa vapaaehtoiset. Koko Helsinki Areenahan laitetaan kokonaan ikään kuin uusiksi. Se ei näytä enää hienhajuiselta jääkiekkohallilta, vaan siinä on nyt sitten finessejä tehty sinne myös pukuhuonepuolelle, että se on nyt taitoluisteluhalli. Siis millaista finessejä sinne on tehty? Sinne on sisustettu kokonaan muun muassa pukuhuonekerrokset uudestaan, ja hallin käytäville on tehty paljon nähtävää ja koettavaa yleisölle, että päivät on pitkiä, kilpailupäivät, niin siellä on myös koettavaa sitten jäädytystaukojen aikana siellä käytävillä, että on panostettu siihen, että yleisö viihtyy kokonaisvaltaisesti näissä kisoissa. No kun sä mainitsit tuossa tuon hienhajun, niin miten siitä päästään? No, kokeneemmat taitoluisteluhuoltajarouvat ovat kertoneet, että muun muassa kahvin puruja käytetään tässä. Niitä kun piilotellaan sinne pukuhuoneeseen vähäksi aikaa, niin sitten sieltä ai joo, machotuoksu lähtee. Okei, vau. Kiira, sä oot tosiaan kilpailussa kummina ja sulla on takana pitkä kilpaurheiluura, niin minkälaisia neuvoja sä annat näille luistelijoille? Miten sä tsemppaat heitä? Kyllä mä ehkä vaan muistutan siitä, että nauttii siitä kokemuksesta. Se on kuitenkin ainutlaatuista, että omalle uralle sattuu kotikisat ja vielä MM-kisat. Kyllä he on niin kokeneita ja hyviä urheilijoita, että pystyy ihan keskittyä siihen omaan suoritukseen, mutta muistuttaisin siitä nauttimisesta. Mitä siihen sun rooliin kummina muuta kuuluu? No joitakin sellaisia edustustilaisuuksia ja sitten Lepistön Lauran, joka on myös kummi näissä, niin hänen kanssa esiinnytään avajaisissa, jotka on huomenna. Joo, huomenna on tulossa ihan mahtavat avajaiset, 200 esiintyjää siellä, ja kyllä se on ainakin sellainen, mitä mä odotan tosi paljon, ja toivottavasti yleisökin nauttii sitten siitä. Niin, ja sinutkin nähdään jäällä siinä. Joo, kyllä. Lauran kanssa kyllä, duetto. Kyllä, kyllä. Kun puhuit tuossa, että kotiyleisön edessä, niin kun muistelet omia
uran vaiheita, niin onko se kaksiteräinen miekka vähän se, että millaisen latauksen se tuo siihen esiintymiseen? Voiko mennä vähän helposti yli juuri sen takia? No joo, onhan sekin se vaara, mutta kyllä mä näkisin, että se taitoluistelus varsinkin jotenkin on aika semmoinen kannustava voima, että yleisön se, kannustus, niin, tsemppa, parempaa suorituksia. Ja tosiaan intohimoisia faneja tulossa joka puolelta niin maailmaa. Joo, aika uskomatonta, että eilen kun harjoitukset alkoi, niin aamu 6:00 sinne japanilaiset fanit kirjaimellisesti juoksivat ostamaan pääsylippuja päästäkseen näkemään harjoituksia. Ja se on pitkä päivä, he ovat istuneet siellä ilta 11 saakka katsomassa omia suosikkeja. Ihan loistavaa. Hei, kiitoksia ja menestystä kisoihin. Kiitos. Oikein paljon menestystä. Mukavia kisoja. Kiitos teille.